käytetyt parkkipussi. Ensimmäisenä voisin tehdä parkkipussi Rootelle. Kauha. Niitä ei oteta. Missäs matoparkkeja on? Sitten otetaan Amazon-eläimiä. Noin. Sitten tuota. Ja sitten vielä täällä. Ei se tykännyt tehdä noin. Mikä se on vauva sille? Mistä se ainakin? Noin, open putti valmis. Katsokaapas kotona, miten lapset näistä pusseista tykkää. No niin lapset, täällä on teidän karkkipussi. Enti on kumma. Tuo on sinun. Tuo on niin. No, mitäs? Ainakin täällä on matoja. Näitä. Ei täällä ainakaan yhtään semmoista karkkia, mistä mä en tykkää. Saako karkkipussit peukut? Joo. Kiitos kun katsoit videoa ja nähdään jälleen ensi videossa. Moikka!